Moi! Tervetuloa kehotietoisuusmeditaatioon. Mun nimi on Kirsi Mäkinen. Asetu mukavaan asentoon. Voit istua tai käydä selin makuulle. Tee sun olosta mahdollisimman mukava. Voit laittaa tyynyn pään alle ja peiton päälle. Jos alaselkä väsyy helposti, niin laita polsteri tai rullattu viltti sinne polvitaipeiden alle, niin selkä saa vähän lisätukea. Jos oot selinmakuulla, anna käsien levätä vartalon sivuilla, mieluiten kämmenet ylöspäin, jos se tuntuu hyvältä. Voit myös valita jonkun toisen asennon, mikä sopii sulle paremmin tänään. Jos istut, niin voit laskea kädet rennosti siihen sun syliin. Ja kun oot löytänyt sopivan asennon, sulje silmät. Ja katsele suljettuja silmäluomia syvältä pään sisältä. Tunne koko keho kerralla. Koko keho päälältä varpaisiin saakka. Koko keho kerralla. Tunne kuinka keho istuu tai lepää alustalla. Salli kaikki tuntemukset. Sun ei tarvitse yrittää rentoutua tai päästää mistään irti. Ainoastaan vaan tarkkaile. Lähdetään liikuttamaan huomiota kehossa. Voit kuunnella vaan mun ohjausta ja viedä huomion aina sinne kehon osaan, jonka mä sanon. Jos tahdot, voit toistaa mielessäsi kehon osan nimen tai vaan keskittyä tuntemaan kyseistä kehon osaa. Vie huomio nyt kehon oikealle puolelle. Peukalo. Etusormi. Keskisormi. Nimetön. Pikkurilli. Tunne kaikki sormet kerralla. Kaikki oikean käden sormet kerralla. Kaikki sormet. Kämmen. Kämmenpöytä. Ranne. Oikean käden kyynärvarsi. Kyynärpää. Olkavarsi. Tunne koko käsi. Koko oikea käsi kerralla. Koko käsi. Kainalo. Kylki. Lantio. Reisi. Polvi. Sääri. Nilkka. Kantapää. Jalkapohja. Jalkapöytä. Tunne oikean jalan iso varvas. Toinen varvas. Kolmas varvas. Neljäs varvas. Ja pikkuvarvas. Kaikki varpaat kerralla. Tunne kaikki varpaat. Kaikki oikean jalan varpaat kerralla. Tunne koko jalka. Koko oikea jalka. Koko oikea jalka kerralla. Vasemman käden peukalo. Etusormi. Keskisormi. Nimetön. Pikkurilli. Kaikki sormet kerralla. Kaikki vasemman käden sormet kerralla. Tunne kaikki sormet. Kämmen.
kämmenpöytä, ranne, kyynärvarsi, kyynärpää, olkavarsi. Tunne koko käsi kerralla. Koko vasen käsi. Koko vasen käsi kerralla. Tunne molemmat jalat. Molemmat jalat kerralla. Pakarat. Alaselkä. Yläselkä. Koko selkä kerralla. Tunne koko selkä. Koko selkä kerralla. Hartiat. Niska. Kallonpohja. Takaraivo. Päälaki. Otsa. Leuka. Huulet. Tila ylä- ja alahuulen välissä. Nenä ja nenänpää. Kieli. Kurkku. Ylä- ja alahampaat. Tila ylä- ja alahampaiden välissä. Pusket. Ohimot. Korvat. Korvakäytävät. Silmät. Oikea silmä. Vasen silmä. Molemmat silmät yhtä aikaa. Luomet. Tila ylä- ja alaluomen välissä. Kulmakarvat. Tila kulmakarvojen välissä. Tunne koko pään alue kerralla. Koko pään alue. Koko pään alue kerralla. Kaula. Rintakehä. Pallea. Olkapäät. Oikea olkapää. Vasen olkapää. Molemmat olkapäät yhtä aikaa. Tunne ylävatsa. Alavatsa. Napa. Ja navan pohja. Lantio. Tunne tila päälain päällä. Tila pään sisällä. Tila kaulan keskellä. Tila rintakehässä.
Tila palleassa. Tila ylävatsassa. Tila alavatsassa. Tunne koko keho. Koko keho kerralla. Päälaelta varpaisiin saakka. Tunne alusta, jolla keho istuu tai makaa. Kuuntele kaikki äänet ympärilläsi, läheltä ja kaukaa. Hahmota tila ympärilläsi, tila jossa olet. Ota vähän syvempi hengitys, jos se sopii tähän hetkeen. Jos olet makuullaan, voit pyörähtää vähän kyljelleen ja tuoda jalat siihen partalon lähelle. Pyöristää vähän selkää. Jos istuit, ala herättelemään itseäsi lempeästi. Pyörittelemällä vähän hartioita ja ojentamalla käsiä ja jalkoja varovasti, pehmeästi. Ja kun olet valmis luopumaan harjoituksesta, voit avata silmäsi. Kiitos kun olit mukana.